Raine Laine, ensinnäkin onnittelut pronssin mitalista. Tuon välierä pettymyksen jälkeen ei tätä kautta olisi varmasti voinut kyllä paremmin lopettaa. Joo, sit, no, voitto on aina kiva lopettaa kausia, kun tämä joukko on sen väärti. Pelataan tuohon peliin vähän. Miltä se näytti tänään valmentajan silmään? Aika tasaista oli kyllä ihan loppuun asti. Joo, kyllä tämä kunnon Hitchcock, että kyllä tämä mitalipeli ansioinen oli, että vuoromaaleja tehdään ja sitten maalipaikkoja kummallakin on siellä, että olisi voinut kääntyä kummin päin vaan. Jos tässä vaiheessa vähän summataan tätä koko kautta kokonaisuutena läpi, niin minkälainen kausi tämä oli Ervingillä? Tavallaan uudelleen rakentamista, uusi projekti. Joo, just sitä, uusi projekti kokonaisuudessa, että niin lähdetään niin kuin rakentamaan tuota tekemistä, yhtenäisyyttä ja kumminkin jos mietitään sitä, että meillä on 28 pelaajaa tässä ringissä, niistä 27 pääs kumminkin niin sanotusti, korjaa 26 pääs pelille, niin tota, kyllä se aika huikeeta on, että pystytään tarjoamaan jokaiselle mahdollisuus pelata. Onnittelut vielä kerran pronssimitalista. Nautitaan tästä tämä ilta. Kiitokset haastattelusta. Kiitos.